Ylety on Jumalamme, alatintainen ja iankaikkisesta iankaikkiseen. Aamen. Kunnia olkoon sinulle, meidän Jumalamme. Kunnia sinulle, taivaallinen kuningas, suurte ja totuuden henki, joka paikassa oleva ja kaikki täyttävä. Yhden lähde ja elämänantaja, tule ja asu meissä ja puhdista meidät kaikista synnin pahuudesta. Sekä pelastaa hyvää meidän sielumme. Pyhä Jumala, pyhä väkevä, pyhä kuolematon, armahda meitä. Pyhä Jumala, pyhä väkevä, pyhä kuolematon, armahda meitä. Pyhä Jumala, pyhä väkevä, pyhä kuolematon, armahda meitä. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle nyt aina ja iankaikkisesti. Amen. Kaikkein pyhin kolminaisuus, armahda meitä, Herra, puhdista meidät synneistämme. Valtiasana, anteeksi rikoksemme. Pyhä, tule ja parana heikkoutemme sinun nimesi tähden. Herra, armahda, Herra, armahda, Herra, armahda. Kunnia olkoon Isällä ja Pojalla ja Pyhällä Hengellä nyt aina ja iankaikkisesti. Amen. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, olkoon sinun valtakuntasi. Tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä joka päivänä leipämme. Ja anna meille anteeksi velkamme niin kuin mekin annamme anteeksi velallisillemme. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun Isä, Poika ja Pyhä Henki on valtakunta, voima ja kunnia, nyt ja aina ja iankaikkisesti. Amen. Herra, armahda, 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 Herra, armahda. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle, aina iankaikkisesti. Amen. Tulkaa, kumaltakaamme meidän kuningastamme Jumalaa. Tulkaa, kumaltukaamme ja langitkaamme Kristuksen meidän kuninkaamme ja Jumalamme eteen. Tulkaa, kumaltukaamme ja langitkaamme Kristuksen meidän kuninkaamme ja Jumalamme eteen. Herra, kuule rukouksen, jota vastaan pyytänyt. Sinä uskollinen, niin sinä vanhuskas vastaa minulle. Älä vaadi palvelijasi tuomiolle, sillä sinun edessä se ei yksikään ole syytänyt. Pyhä mieheni vainoa henkeäni, hän polkee elämäni jalkoihinsa. Hän suistaa minut pimeyteen kauan sitten kuolleiden joukkoon. Voimani ovat lopussa, sydämeni jähmettyy. Minä muistelen menneitä aikoja, mietin kaikkia tekojasi. Ajattelen sinun kättesi töitä. Minä kohotan käteni sinun puoleesi, siirryn janoaa sinua kuin kuivunut maa. Vastaa minulle, Herra, vastaa pian kauan en enää jaksa. Älä käteen minulta kasvoja, sinulta rahoillan partaalla. Sinun minä turvaan osoita laupeutesi jo aamuvarhaisista. Sinun puolesi minä käännyn, opeta minulle tie, jota kulkea. Herra, pelasta minut vihollisteni käsistä, sinun luonasi olen turvassa. Sinä olet minun Jumalani, opeta minua täyttämään tahtosi. Sinun hyvä henkesi, johdattakoon minua tasaista tietä. Nimesi tähden, Herra, anna minun elää. Vapaata minut ahdingosta, sinä vanhuskas. Tuho vihollisen, sinä uskollinen. Hävitä kaikki, jotka vainoavat henkeäni. Minä olen sinun palvelijasi. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle nyt aina ja iankaikkisesti. Amen. Uskon yhteen Jumalaan, kaikki valtiaaseen Isään, taivaan Jumalaan, kaiken näkyvän ja näkymättömän Luojaan. Uskon yhteen Herran Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoan poikaan, joka on syntynyt Isästä ennen aikojen alkua, valosta tosi Jumalasta, syntynyt ei luotu samaa voimasta kuin Isä, jonka kautta kaikki on saanut syntynsä, joka meidän ihmisten ja meidän pelastuksemme tähden astui alas taivaista, tuli lihaksi Pyhästä Hengestä ja Neitsyt Mariasta ja syntyi ihmiseksi. Ristiin naulittiin meidän puolestamme Pontius Pilatuksen aikana, kärsi ja haudattiin. Nousi kuolleista kolmantena päivänä niin kuin oli kirjoitettu. Astui ylös taivaisiin, istui Isän oikealla puolella, ja on kirkkaudessa tuleva tuomitsemaan eläviä kuolleita, jonka valtakunnalla ei ole loppua. Uskon Pyhän Henkeen Herran ja eläväksi tekijään, joka lähtee Isästä, jota yhdessä Isän ja Pojan kanssa kumaritaan ja kunnioitetaan, joka on puhunut profeettojen kautta. Uskon yhteen pyhän katoliseen ja apostoliseen kirkkoon. Tunnustan yhden kasteen syntien anteeksi antamiseksi. Odotan kuolleiden ylösnousemusta ja tulevan maailman elämää. Amen.
Herra Jeesus Kristus, Jumalan poika, armahda meitä. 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 Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle, nyt aina ja iankaikkisesti. Aamen. Halleluja, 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 kunnia olkoon sinulle Jumala. Halleluja, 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 kunnia olkoon sinulle Jumala. Halleluja, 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 kunnia olkoon sinulle Jumala. Herra armahda, Herra armahda, Herra armahda. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle, nyt aina ja iankaikkisesti. Aamen. Herra Jeesus Kristus, Jumalan poika, armahda meitä. Herra Jeesus Kristus, Jumalan poika, armahda meitä. Herra Jeesus Kristus, Jumalan poika, armahda meitä.
Kristus, Jumalan poika, armahda meitä. Herra Jeesus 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 Kristus, Jumalan poika, armahda meitä. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle, nyt aina ja iankaikkisesti, aamen. Halleluja, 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 kunnia olkoon sinulle Jumala. Halleluja, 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 kunnia olkoon sinulle Jumala. Halleluja, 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 kunnia olkoon sinulle Jumala. Herra armahda, Herra armahda, Herra armahda. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle nyt aina ja iankaikkisesti. Aamen. Herra Jeesus Kristus, sinun eläväksi tekevän ristisi voimalla pelasta meidät. Herra Jeesus Kristus, sinun eläväksi tekevän ristisi voimalla pelasta meidät. Herra Jeesus Kristus, sinun eläväksi tekevän ristisi voimalla pelasta. Pyhät, marttyri Agatha, pyhä, Polyeuktos, Konstantinopolin patriarkki, joiden muistava pyhä kirkkomme viettää rukoilkaa Jumalaa meidän puolestamme. Herra Jeesus Kristus, pyhän Agathanne, Polyeuktoksen esirukouksien tähden, armahda meitä. Herra Jeesus Kristus, Jumalan poika, armahda palvelijoitasi arkkipiispa Leo, metropolitta Ambrosiusta, Elia Panteleimoni Arsinia, Katiakka Bartoleumista, isä Paavo, isä Tomasta, isä Kaukoja, Stefania, isä Markkua, isä Nemania, isä Risto, isä Mauria, isä Harria, Kaisu Einearvoa, Timo Jouko, Aarea, Eija, isä Victoria, Jumalan palvelijoita, Tatua, Reetta, Arvoa, Päivi, Jaumaa, Pentti, Erika, Erika, Pirjo, Katia, Teemu, Reijo, Jarkkoa, Tomi ja Kirsiä. Jumalan palvelijoita, Marjotta, Susanna, Mikaeli, Aleksandria, Katariina, Aleksandra, Petteri ja Semia, Lukasta, Saimaa, Vasilia, Henna, Karoliinaa.
maan voi karmalla palvelijoitasi. Herra Jeesus Kristus, Jumalan poika, armahda surevia, sairaita, puutteissa ja kaikkina sädässä olevia palvelijoitasi. Sairastavia Jumalan palvelijoita, Ilviä, Eijaa, Hanneleja, Outtia, Anssia, Artoa, Annaa, Irmeliä, Olavia. Koronavirukseen sairastuneet ja heidän hoitajiaan. Herra Jeesus Kristus, Jumalan poika, armahda palvelijoitasi. Saata Herra lepoon edesmenneet palvelijasi, äsken kolmanneen nukkuneet, Onni, äiti Kristoduli, Marjatta, Lauri, Jumalan palvelut, patriarkat Piimeen, Demetrios, arkkipiispa Herman ja Paavali, metropolitat Tiihan ja Johannes, piispa Aleksi, isä Erkki, Mikko Aleksi, isä Pekka, Pentti, Onni, Viktor, Heikki, Kosti, Sanni, Pekka, Kirsti, Pertti, Irke, Tarja, Eino, Kauko, Anna, Jukka, Mauri, Hilkka, Leo, Taisto, Anna-Maija, Syyvi, Salomo, Ilja. Saata Herra lepoon edesmenneiden palvelijoittesi sielut. Herra Jeesus Kristus, Jumalan poika, armahda meitä ja maailmaasi. Herra Jeesus Kristus, Jumalan poika, armahda meitä ja maailmaasi. Herra Jeesus Kristus, Jumalan poika, armahda meitä ja maailmaasi. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle, nyt aina ja iankaikkisesti. Amen. Halleluja, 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 kunnia olkoon sinulle Jumala. Halleluja, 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 kunnia olkoon sinulle Jumala. Halleluja, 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 kunnia olkoon sinulle Jumala. Herra armahda, Herra armahda, Herra armahda. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle, nyt aina ja iankaikkisesti. Amen. Iloitse Jumalan äiti, neitsyt armahdettu Maria, Herra on sinun kanssasi. Siunattu olet sinä naisten joukossa ja siunattu on sinun kohtusi edellä, sillä sinä olet synnyttänyt sielunimme pelastajamme. Iloitse Jumalan äiti, neitsyt armahdettu Maria, Herra on sinun kanssasi. Siunattu olet sinä naisten joukossa ja siunattu on sinun kohtusi edellä, sillä sinä olet synnyttänyt sielujemme pelastajamme. Iloitse Jumalan äiti, neitsyt armahdettu Maria, Herra on sinun kanssasi. Siunattu olet sinä naisten joukossa ja siunattu on sinun kohtusi edellä, sillä sinä olet synnyttänyt sielujemme pelastajamme. Kaikkein pyhin Jumalan synnyttäjä, pelasta meidät esirukouksillasi. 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 Anna ihmisiä rakastava Herra anteeksi niille, jotka vihaavat meitä tai meille vääryyttä tekevät. Hyvän tekijöille tee hyvää. Täytä meidän veljemme, sisarjemme ja omaistemme rukoukset, jotka ovat heille autuudeksi ja anna heille iankaikkinen elämä. Tule sairasten luo ja lahjoita heille parannus. Merellä olevia ohjaa matkustajan kanssa matkusta esivuotamme puolesta taistelevat. Niille, jotka palvelevat ja armahtavat meitä, anna synnit anteeksi. Suuresta armostasi armahda niitä, jotka ovat meitä arvottomia pyytäneet rukoilemaan heidän edestänsä. Muista, Herra, kolmonen nukkuneita isiämme, äitiämme, sisarimme, veljämme ja läheisiämme, ja anna heille lepoa siellä, missä on nähtävänä sinun kasvisi kirkkaus. Muista, Herra, vangittuja veljämme ja sisarimme, ja päästä heidät kaikesta onnettomuudestaan. Muista, Herra, lahjoittajia ja hyväntekijöitä sinun pyhissä seurakunnissasi, ja täytä heidän rukouksensa, jotka ovat teille autuudeksi, ja anna heille ihan kaikkinen elämä.
Muista, Herra, myös meidän alaisia syntisiä ansiottomia palvelijoitasi ja valista meidän ymmärryksemme viisautesi valolla sekä ohjaa meitä käskyisi polulle. Puhtaana valtiattaren Jumalan synnyteen, aina sen etsen Marian ja kaikkiin pyhimmisten silkoksiin tähden, sillä sinä olet kiitetty ihan kaikkisesti. Herra, ota minut vastaan, kun minä syntiäni kadun. Herra Jeesus Kristus, Jumalan poika, armahda minua syntistä. Herra, älä hylkää minua. Herra Jeesus Kristus, Jumalan poika, armahda minua syntistä. Herra, älä saata minua kiusaukseen. Herra Jeesus Kristus, Jumalan poika, armahda minua syntistä. Herra, anna minulle hyvän mielen laatu. Herra Jeesus Kristus, Jumalan poika, armahda minua syntistä. Herra, anna minulle kyyneleet, että kuolemaa en muistaisi, ja panne synnyn mulle sydämeen. Herra Jeesus Kristus, Jumalan poika, armahda minua syntistä. Herra, taivuta mieleni syntiäni tunnustamaan. Herra Jeesus Kristus, Jumalan poika, armahda minua syntistä. Herra, anna minulle nöyryyttä, sielun puhtautta ja kuuliaisuutta. Herra Jeesus Kristus, Jumalan poika, armahda minua syntistä. Herra, anna minulle kärsivällisyyttä ja lomillisyyttä ja sydämen ehdyyttä. Herra Jeesus Kristus, Jumalan poika, armahda minua syntistä. Herra, istuta minun hyvyyden juuri ja pane sinun pelkosi minun sydämeen. Herra Jeesus Kristus, Jumalan poika, armahda minua. Herra, sinua minun rakastaa sinua kaikesta sielustani ja kaikesta mielestäni, sekä täyttää kaikessa sinun tahtosi. Herra Jeesus Kristus, Jumalan poika, armahda minua syntistä. Herra, varjele minua pahentavista ihmisistä, pahoista hengistä ja himoistani, sekä kaikista sopimattomista asioista. Herra Jeesus Kristus, Jumalan poika, armahda minua syntistä. Herra, sinä tiedät, mitä teet, niin kuin sinä tahdot, niin tapahtukoon sinun tahtosi minussakin syntisessä, sillä ylistetty olet sinä iankaikkisesti. Herra Jeesus Kristus, Jumalan poika, armahda minua syntistä. Sinun ristillesi. Esirukouksien tähden, pyhän kunniallisen eläväksi tekevän ristin voimalla, päivän pyhien ja kaikkien pyhien esirukouksien tähden, armahtakoon ja pelastakoon meidät yhdessään ja ihmisen rakkaudessaan.